Eletään syyskuun puoliväliä ja tällä kertaa ollaan tultu ahvenenkalastushommiin tämmöiselle pienelle mehtälammelle, missä ollaan kerran aikaisemmin käyty ja silloin tuli semmoisia 400 grammaisia ahvenia, niin toivotaan, että tälläkin reissulla semmoisia siiman päähän löytyisi. Tänään kalastellaan lottolipalla ja pääasiassa jikillä ja katsotaan, miten se ahve alkaa tälle syyskuussa nappailemaan. Niin laitetaan uistimet siiman päähän ja lähdetään soutelemaan tuonne lammen puolelle, niin katsotaan, miten päivä lähtee käyntiin. No niin, päästiin tähän lammen puolelle ja tosiaan sateella on vettä sen verran, että mennään tänään hyvin pitkälle tällä GoProlla kuvatessa, niin toivotaan, että tuo tuuli ei pahasti sotke tuota ääntä ja sitten tuo kuvalaatu kuitenkin on sen verran hyvä, että saa ottaa selvä. Lähettäpä liikkeelle ihan lottolipalla ja tuota. Tosiaan yhden kerran käytiin ja silloin semmonen parin tunnin reissu ja silloin oli semmoset merkit, että tässä voisi parempaakin ahventa olla, niin ihan mielenkiintoista tänään kopastaa, että onko sitä sitten enempäsää ja syöpikö se ylipäänsä. Tarkoituksella vähän tänne loppusyksyyn jätettiin tämä, tai alkusyksyssä periaatteessa on, mutta kuitenkin niin jätettiin tämä reissu, jossa vähän paremmin ahveni söisi, kun yleensä tuolla varsinkin järvillä, niin ainakin itse saanut parhaimmat saalit tälle syksyn koittaessa. Katsellaan. Tämä on aika pikkuinen tämä lampi, että varmaan semmonen joku 2,5 metriä pitkä, niin tämä on nopeasti kyllä kopaasti. Jos ei lottolippa nappaa, niin kokeillaan välillä sitten pohjan tuntumasta tota ikiä sitten. Syvyydestäkään ei ole vielä mitään tietoa, paljon tällä keskellä on vettä, niin saadaan sekin samanlaista kopaasti. Eiköhän me ottaa kuitenkin soohan, niin jos on muuten niin ainakin joku hauki. Eipä napsu vielä lottolippan. Tässä on tuota, meillä ollaan keskellä lamppeja olla ja tavoitellaan noita lumppeikon reunoja, mitä tuolla rannassa on. Kokeillaan heittää sen tuntumaan. Jos se tästä ollaan mitta kuulumaan, niin mennään sitten tuonne vähän lähemmäksi rantaan ja kokeillaan siellä. Mä oon niin semmonen lampi, että kalastuspainetta ei kyllä varmasti ole juurikaan. Että heitä muuten kalaa kiinni. Oo, mä oon hauki. Ei saakeli, irtosi. Se oli kyllä hauki ihan varmasti. Semmonen ehkä parin kiloa. Parin kilon kalaa, että tuota. Ei silleen hirveästi menettänyt mitään. Nyt on jarru vähän tiukemmalle, kun tulee melko löysellä. Ensimmäinen kalatapahtuma kuitenkin. Eikä ollut varmaan kuin 506 heitto. Niin sitä tuossa sanoo, että kalastuspainetta ei varmasti tässä liikaa ole. Että joku hassu saattaa käydä aina kesän aikana. Ei kyllä varmasti moni. Ei ole mitään venneitä kyllä, ei ole tässä näkynyt kymmeniä vuosia. Sikäli saattaa sen puolesta hyviä kaloja olla. Tuskin kiloa asti päästään, mutta puolikiloinen voisi olla jo ihan realistinen kala. Semmonen 9 astetta lämpöä tosiaan ja vettä sattaa, että semmonen ihan kalailman tuntunen keli, ei tuulikaan mikään älytä oo. Ei tälleen silleen niinku lammella haetta isommin vaan. Katsotte tässä muutaman kerran vielä heitellään ja katsotaan sitten, minkälainen uisti sillä siiman päässä on. Tosiaan nyt aluksi heitellään lotolla, niin katsotaan vähän tätä väritystä, minkälainen tällä kertaa on. Jos ei ala mitta tässä tosiaan kuulumaan, niin välillä kokeilla jikiä sitten ja välillä sitten vaihdetaan vähän eri väristä lottoa sitten siiman päähän. Tässä tuota venneestä kun heitellään, niin kumivenneestä kun nyt puhutaan, niin tuo lottolippa on kyllä perushyvää viehe tämmöseen, että sitten kun rannalta heitellään, niin on noita kaverispinnereitä aika paljon käytetty, lentää kauas ja tulee vähän syvemmällä, kun vähän painoa enemmän. Siihen homma oikein hyvä.
tälleen tähän tarkoitukseen tämä lotto kyllä mennä. Vaikka niin. Siihen kyllä ottaa, jos on vain yhtä syöntiä, niin melkein kalaa kuin kalaa. Tällä kertaa meillä Simon kanssa on tuommoinen, vaikka ahven tavoitella, niin tuo Predator langasta tuommoinen peruke. Että jos hauki tarttuu, niin ei vie tuota lottoa ensimmäisenä. Mutta kuitenkin jonkunlainen siinä perukkina on. Tällä kertaa tosiaan niin aloitettiin tällä viehellä, eli tämmönen ihan perus legendaarinen musta lottolippa, mikä on punaisilla pisteillä. Niin tämä luulisi olevan ainakin alakku, niin tämmösen tummanvetisekin lamppeni niin ihan paikallaan. Kokkelan tällä ja sitten voidaan siirtyä vähän muihin väreihin, jos ei tähän napsunut. Vaan kokkelan taas luonnollisempia värejä ja sitten vielä ärsykkäämpiä. Nyt oli muuten iso pinta tärkeä. Oliko tuo hauki vai ahva? Mahti olla hauki. Yritti tavoitella, hyppäsi jokin yliin. Hei tarttu, kokeilepa uudestaan. Mennäs ihan säikä. Ihme on, se ei nyt tartu. Mitähän se sitten tavoitteli? Kyllä tässä minun mielestä uistin ei riittää. Yleensä tälle, jos ei mitään niin heittokalastusta harrasta, niin yleensä laitetaan siivon päähän joku pikkuinen vaappu ja sitä vedetään sitten ympäri lampaa, niin kuin aikaisemmillakin kumiveneen videoilla on tehty. Ja se on ollut kyllä monesti tehokasta vaavaa. Sitten jos on kirkas vesi, niin tahto olla, että se vene toimii vähän häiriötekijänä siinä, niin se kala vähän väestää, niin sitten pitää olla tosi pitkällä siimalla ja mielellään vähän semmoinen syvemmällä uiva vaappu sitten perässä, niin se edesauttaa sitä kalan nappaamista. Mutta on sitä kaloja saatu silleenkin, että ei se silleen pois suljettu tekijä ole. Tälleen tummempi jos vesi on, niin sille ei ole niin isompaa merkitystä ainakaan omasta mielestä sillä venneellä. Kohta päästään uistimenvaihtohommiin ja kokeillaan eri väristä vaikka lotton seuraavaksi. Ja odotellaan vähän, että tyyntyy ja kokeillaan sitten sitä jikiä illan päälle. Tai sitten mennään tuonne toiseen päähän, siinä on tyynempi tällä hetkellä. Ja ei tosiaan ole mitään narua mukana, niin se on ankkuri, joka meni tämän demosta. Pitää vähän miettiä, miten tekee. Eiköhän se tässä pikkuhiljaa alkaa selviämme, että mihin se kala napsuu. Nyt tosiaan tuo, jota äsken katsottiin, niin tuo musta ja punaiset pisteet tuossa lotossa, niin kokeillaan seuraavaksi semmoista ihan räikkeen punaista lottoa, niin kokeillaanpa sitä ja katsotaanko, olisiko se sitten päivän väri. Se on monesti tämmöisiä tummaa vettä, niin se on osoittautunut oikein hyväksi väriksi. Ja vielä joku heittoa tällä ja katsotaan sitten. Joo, tässä rupesi tätä uistinpakkia kahtelemaan, että mikä lotto se rupii ja laitetaan, vaan laitetaan tosiaan tämmönen, mitä ennenkin käyty, tämmönen punainen lottolippa, niin kokeillaan tätä seuraavaksi. Katsotaan, alkaako se kala sen paremmin yhtä syömään. Joo, tuossa tosiaan äsken näkeettiin toistakin lottolippaa tuossa hetki ja ei kuulunut ei ihan mitään, niin kokeillaanpa nyt ihan jikillä. Jikillä laitetaan tämmöstä mikrojikkiä tuohon siivun päähän. Siihen, jotta maksimissaan joku kutosen rämmän nuppi, niin kokeillaanpa sillä nyt tähän väliin. Mennään taas tuohon tyynneen päähän ja lähdette siitä viskomaan. Katsotaan, ottaisiko se tuota pohjaroja. Tuossa kuitenkin kopaasin, niin siinä on useampi metri vettä. 2-3 metriä melkein pitäisi tuossa rannassa. Niin, jos se kala sieltä sitten löytyisi. Katsellaan. No niin, kokkeillaan ihan perustumista öljyväristä jasuun jikiä ja katsotaan, miten se alkaa pelittämään.
Joo, ei ole tosiaan lukkoja mukana, niin pitää laittaa tähän Predator perukkeessa, ei mikä optimaalinen ole. Kokkeilla ei ole kyllä tätäkään tullut ennen kokeilta, että miten se toimii. Yleensäkään vaan. Nyt se selviää sekin, että syöpikö se kalaa tähän vaan. Ei kehtä ruveta. Uusamme kerran vaihtelen, niin että viimma katkomani. Laittapa heittelemään, katsotaan mitä tapahtuu. Kutosen nuppi tosiaan päässä, niin katsotaan jospa se riittää. Nyt on tuo jarrusti aika tiukalla. Nyt on tosiaan tämmöset ihan tosi herkät pavaat mukaan, ihan ahvenvehket. Jos se pysyis ahveni kiinni sitten. Ei repisi suu pieleen niin helposti irti. Tuo hiki. Kyllä tässä on tuota vettä. Katsotaan ihan peruutta. Tässä on hurumykki. Tässä on 4-5 metriä ainakin. Yllättävän syvä. Ei tullut kaiku luottaa matka, eikä hän kuljettaa tänne asti. Sillähän se olisi näppärästi selvinnyt syvyydetkin. Nyt kävi joku kalaa tekemässä, ei pysynyt. Tuntui ihan hyvältä tarpeelta. Jaa, sepä lähti pyrrystä jikiltä samoin tein. Se ei ollut pitkäikäinen se jiki. No perskule, sehän pitää vaihtaa uuhun. Siki laitetaan tuo taskun, ei tuota. Eikö se häviä? Mikähän me laitetaan seuraavaksi? Kokeillaanko ihan tuommoista mahtavan mikaron näitä? Ei me kokeilla tuota vähän isompaa. Tuota me kokeillaan. Ihan tuommoinen perus vihreä. Tuommoinen. Käymme tämmöistä seuraavaksi. Nyt on kalaa kiinni. No niin, ensimmäinen kala. Ei ole kyllä iso tämä ahve. Ahven tämä on. Ensimmäinen kala kuitenkin. Elähän mitään. Semmonen satakunta rammaa. Semmonen. Laitetaan takaisin kasvamaan. Ei lähde mitään, jää se tyhjin käsin tästäkään lammelta. Pikkusen isompi, jos suotas. Niin olisi ihan hyvä. Tässä muutama tunti peliaikaa on, että elettää iltapäivän puolta. Ja 8 alkaa tulla melko pimeä, niin ollaan niinku iltapuolessa liikkeessä. Mutta katsotaan, mitähän ei tiedä, jos ei yritä. Silleen sitä ei alkaas. Isot paitsi, kun puhuu, että silloin kun viehe on veessä, niin silloin voi ottaa soakin. Näin se varmaan on. Tultiin tähän toiseen päähän ja kokeillaanpa tässä. Tässä on hyvä heitellä, kun tosiaan tyyliä. Tosiaan silloin ekaa kerran, kun tässä kävin, niin heti kun tulin tähän rantaan, niin itse asiassa just tähän samalle puolelle, niin peräkkäin sillä heittelä oppisi, että sain 2-400 ahventa. Että jos ne ei ollut ainoa tavallaan me sen kokoiset ahvenet, niin mitäs tässä niitä kyllä oli. Useamman kilon haukkia myös, että olikohan semmonen 2-3 kilon haukkia, minkä yhden sain.
niitäkin voi soa. Taas kävi kiinni, ei pysy. Ei pysy. Tää jarru vaan tiukki. No nyt. No niin. Vähän mitään. Semmonen 78 grammaa vois äkkiseltä olla. Se vei tässä pyrstön mennessä. Semmonen. Ei muuta kuin pyörätetään tuossa uutta jikkiä timpää. Nämä mennään kyllä huijauksissa nämä, missä ohut tuo pyrstöni. Loppuun melko joutuu. Sillä voi tehdä niitä hommatta, että niitä voidaan käyttää. Kylläpä nyt jopa vähän erilaista. Tuossa on meillä tuommoinen. Mikähän tuo merkki oli? En muista nyt äkkiä. Samaa mikä tuota tekee näitä tahnoja ja silikonipalloja muistaakseni. Sama merkki. En nyt muista sitä merkkiä ulukka. Tuo on ollut pilikillä monesti hyvä ahvenelle, niin kokastapa sille. Sillä seuraa. Voin muistaa merkin myös väärin. Se saattaa olla kuin ihan muutenkin. Eipä sillä väliä. Ja kun jos miettii taas näitä välineitä, niin sillä aikoinaan kuha-jaksossa esiteltikin tämä keppi, niin Okuma Inspiral 2000 tämä Kela muistaakseni on. Ja sitten tosiaan tämä Plaxoxin PSX 752M on tämä malli. Vähän niin kuin ropsottivapa. Oikein niin näppäin tähän ahvenen kalastukseen on pituutta. Sopiva herkkä tuo kärki. Ei taho tulla tästä ikinä kalastuksesta oikein mitään, kun tosiaan tarttuu tuota heinää tuohon. Niin otetaan vielä joku heitto ja vaihtaa sitten takaisin tuohon liffaan. Katsotaan kokeillaanko tuota se kaveri spinneri. Niin saatais vähän tuota syvemmästä, niin ei tätä pintapalaa vaan kalastella. Jotta erillä kokeilla. Sitten pitäisi päättää, että mikä väritys laitetaan, niin. Kokeillaanpa ihan tuota ärtsyväriä tuota punaista tai tuommoista oranssia. Tosiaan spinnerissähän on tämmönen lippa tuolla päässä ja sitten tuossa alapuolella kolmihaara. Ja painava on kyllä, että pitäisi kyllä toimia. Kokeillaanpa, on täällä ennen kuin tuo hyvin kallaa ja taiminikin, niin miksi ei nyt? Niin. Kopastahan tällä seuraavaksi ja katsotaan mitä tapahtuu. Joopa se joo. Eiköhän tämä heittely riitä tällä lammella tällä kertaa. Niin aina ei voi voittaa. Niin toivotaan, että seuraava reissu on semmonen, että saataisiin ottaa saalittakin vähän enemmän. Niin. Tämä oli tämmönen vähän testireissu ja kokeiltiin, että mikä tämä lampi on olevinnolla. Ei ainakaan vielä voi sanoa, että olisi niinku oikein niin parhaimmasta päästä, mutta eihän sitä koskaan tiedä. No mennäänpä tuohon rantaan ja katsotaan siinä loppukalleen, että mitä tänne tapahtuu. Vene saatiin kiskastu kuivalle maalle ja reissu alkaa olla makkaransyönttiä vaille valaamista.
Tällä kertaa saalis jäi tosi heikoksi, ei saatu kun on muutama pikku ahve ja muutama haukitärppi. Mutta mikä se hienompaa, kun nautti tämmöisestä hienosta ulkoilusäästä ja ruska-ajasta. Mutta tällä kertaa ei tämän kummempaa, niin lähdetäänpä kahtelemaan tuonne nuotiolle, että joko ne makkarat olisi valmiiksi paistunut ja päästä syömään ja sitä kautta kotiin. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.